Muro, miten menee se Jarkkonassa taas tänään. Ja tuolla Facebookissa tuli vastaan, että joku oli huomannut Black Surfing-sovelluksessa. On Virossa Eleportin latureilla olisi ilmanen lataus. En tiedä, minkä takia se on, onko se joku bugi vai mikä. Nämä pitäisi olla maksullisia periaatteessa oikeasti. Niin. Tulin tähän, olen tässä Tallinnassa nyt lähden lounaalle, niin kävin sen tuossa samalla Eleportin laturilla, katoin, että äpistä, että se näyttää, että se on ilmanen kanssa se Black Surfin täkillä kun käynnistää, niin katso, että onko ilmanen vai eikö ole, että mitä näyttää, mitä tapahtuu. Periaatteessa se pitäisi maksaa, jos käyttää Virran täkiä, niin se on 36 senttiä kilowattitunti, koska se on HPC-laturi sen takia niin kallis, mutta katso, että Black Surfin on ilmanen, niin katsotaan, että onko se oikeasti ilmanen vai ei. Vähän pelkään, että ilmaisia lounaat kyllä ei ole, mutta katso. Niin, pistin tuossa äsken laturin käyntiin, kävi hakemaan burgeria. On tänne käytössä ladannut. Tällä Black Surfin täkillä käynnistin. En viittin tuossa kuvata just tuolla hetkellä, kun tuli, kun tuli DPD:n pakettiauto. Volkswagen e-crafter. Ne oli just siinä lähössä, niin ei viittinyt kameraa ottaa. Ei viittinyt häiritä, mutta kyllä tää näköjään toimii. Mä näytän. Lataa ja sitten tää tunnistaa tänne. Nyt ei. En kuitenkaan vielä latausta lopeta. Katsotaan nyt mitä toi appi näyttää sitten kun toi on valmis. Nyt se mun mielestä ei näyttänyt mitään, että lataus kävi tää Black Surfing appi. En mä edes tiedä miten täis. En oo paljon Black Surfingin käyttänyt. Aina tää täkillä käynnistäni olisi tarvinnut. Tää ei ainakaan näytä aktiivista mitään latausta. Eiköhän se kohta selvi, kun lopettaa, että tuleeko kuittia vai ei. Joo. Joo, käväsin latailemassa nyt. Ajelin vähän poispäin, joo, mutta ei se mitään väliä. Tässä on kuitti, en tiedä miten näkyy. Pysykö ottaa screenshotti? Otetaanpa screenshotti. 22,8 kilowattituntia ladattuja. 0,00 euroa. Kyllä se näkee näytti toimivan ilmatteeksi, mutta nyt kun tästä on nyt videon tehnyt ja Facebookissa oli juttu tästä, niin voi olla että kohta joku huomaa, että siinä on virheet, ei olekaan enää ilmanen. Katsotaan nyt, että ainakin vielä oli ilmanen, mutta en tiedä ihme juttu noiden latausoperaattorien kanssa. Joopa joo. Semmonen video tällä kertaa. Ilmasta sähköä laillisesti. En tiedä, onks tää varastamista? Ei kai se on varastamista. En tiedä. Eiköhän toi jossain vaiheessa, ihan varmaan tulee. Joku kuitenkin Facebookissa kattoo, tai sit joku kattoo videoita ja ilmoittelee eteenpäin, niin todennäköisesti kohta on maksullinen tuon Black Surfingin kautta. En tiedä mikähän liian bugi niillä on. Ennen oli vanha sovellus Black Surfingissa, niin siinä oli kyllä maksun kanssa. En muista paljon se maksoi. En yhtään muista, mutta nyt on näköjään muuttunut ilmoitteeksi jostain kumman syystä, mutta joo. Ei kai siinä. Meitsi on Jarkko ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.